päivää. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Tänään vähän tarkoituksen kyykkäillä. Vähän jännittää toi alaselän tilanne, että mitä sillä kuuluu kautta, miten se jaksaa, koska tuossa kuukausi takaperin niin tapahtui sellainen pienluotoinen accidentti ja sitä kautta nyt ollaan lähdetty korjailemaan, että ollaan otettu ihan tosi pieniä painoja ja koitettu vähän rakentaa sitä alaselkää taas vahvemmaksi. Saataisiin tuettua sitä selkärankaa. Mutta siis tosiaan, se oli ihan kokonaan tekniikkavirhe. Siinä ei ollut mitään muuta kuin, että mä vaan päästin niinku vikan setin aikaan, tai vikan toiston aikaan, niin ilmat pihalla ja sittenhän se kaikki paineet kohdistui tuohon mun alaselkään ja se pääsi vähän pyöristymään. Mä en tiedä näkyykö se tässä videolla kauhean hyvin. Käydään kattoo kuinka paljon siihen rautaa saatan TMS. So the question. From now on, I don't need you. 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 No niin, nyt on jalkatreeni saatu valmiiksi. Mulla jäi kuvaamatta vielä pohkeet, sisäreidet ja ulontajat. Niitä ei saanut mitenkään tohon. Tää on snadista tullut lunta, jos ei huomaa. Mut silleen on ihan hyvä treeni. Tuli ainakin hyvä pumppi, et jos ei muuta. Voi vähän höpötä varmaan tuossa autossa lisää. Joo, pitkästä aikaa sai treenattua ilman mitään alaselkäkipui. Oli jotenkin ihan vitun rentouttavaa. Just saanut viimeksi ollut oikeesti kunnolla kipeä, niin yli
kuukausi sitten tai jotain. Et siinä tuli vähän niinku, saako säteilee jopa niinku yölläkin ja saako haittaa niinku yöunia teemässä. Niin se ei ollut vaan niinku enää jees. Mut pikkuhiljaa kun tolleen niinku rauhakseen ottaa, niin sit saa vahvistettua sitä alaselkää ainakin takas siihen, mitä se nyt ikinä olikas silloin. Ja eihän noi sarjapainot on vieläkään siellä, missä mä halusin, että ne on. Nyt mä otin RDL:n taas. Yritin tehdäkin sitä RDL ja kuvaa teille, mutta eihän sit vittu tullut yhtään mitään. Eilinen selkäpäivä vissiin verrattu sen verran, mulla on toi vasen lätsi ihan jumis. Se rupesi heti sattumaan siinä, kun me yritin tehdä jotain, mutta näin nyt tänään. Toivottavasti nyt ei oo ihan liian lyhyt video, mun pitää katsoa kuinka pitkälle se tuli, mutta eipä siinä. Ensi kertaa. Moro.